Tervehdys. Mitä kuuluu? Mun pitää nyt tässä parin päivän aikana kuvata toi video liittyen tuohon tilaajamäärään. Mut jo, 500 tilaajaa ihan uskomatta. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä tulen saamaan 10 tilaajaa. Mulla oli se yksi tilaaja pitkä, joka oli Ville. Voi jumalauta. Terveisiä vaan Villelle. Mut joo, siitä piti puhua. Elikkä just nyt kun tuli 500 tilaajaa täyteen, nyt se on joku 550. Anyway, mä teen jonkun spessun nyt. Ihanaa. Eka osa mulla on mietittynä. Tai semmonen eka osa siitä. Se on vähän semmonen jännä, johon vähän menee rahaa. Mutta ei se mitään. Mitäpä en tekisi tämän harrastuksen hyväksi. Mutta joo, sit se toinen osa. Sen te saatte päättää, minkä mä teen. Mä voin tehdä nyt jonkun mainstream-haasteen, mitä kaikki muutkin on tehnyt. Ehdotelkaa niitä tonne alas. Tästä tuli tosi lyhyt video. Ei mulla ollut oikeastaan muuta asiaa. En mä ruveta kuvaa näin lyhyttä videon järkellä. Samalla haluaisin kokeilla tätä mun kännykän YouTube Capture-sovellusta, joka on ilmeisesti ihan hyvä. Maybe. Ehkä. Kai tän pitäisi uppia tää 1080p. Mä oon tässä mun peruskuvauspaikassa. Ei se mitään. Mut joo. Ehdotelkaa niitä tonne alas. Mä lueskelen niitä ja valitsen sieltä jonkun ja ei mitään. Spessu tulee ehkä ensi viikolla. Maybe. Tai todennäköisesti. Mulla on kyllä aikaa tehdä se. Joten ehdotelkaa. Mä teen sen ensi viikolla aika varmasti. Ja se on moro.